Moikka ja tervetuloa tähän meidän uudelle YouTube-videolle. Tässä videossa me vastaillaan vähän teidän lähettämiin kysymyksiin liittyen kahvilaan, meidän perhe-elämään, lapsiin, mihin vaan. Meillä on pitkään aikaan kuvattu tämmöistä niin kuin vastaillaan kysymyksiin videoihin. Niin nyt me ajateltiin, että nyt on oiva hetki, koska meidän elämässä on tapahtunut niin paljon lähiaikoina ja tulee tapahtumaan, niin et myös te pysytte mukana ja ihan mukaan myös tässä semmoista vähän niinku update-elämää ja oikeesti, että mitä kuuluu ja istu alas ja jutella, ettei aina vaan kuolta sitä, kun me ollaan menossa ja touhuumassa jossain. Ja sit just, että saatte kysymykset just niihin vastauksiin, mihin te haluatte. Muista pistää tää YouTube-kanava tilaukseen tässä vaiheessa ja kellot päälle, että saat aina ilmoituksen, kun meille tulee YouTube-video. Mä oon super kiitollisia, jos sä tekisit sen. Muista pistää tykkäys myös tälle YouTube-videolle. Ois tosi jees. Ensimmäinen kysymys, milloin menette naimisiin? Tätä kysytään aina. Ihan sama minne laitetaan kysymysboksia, niin tää tulee. Siis elämä näyttää. Mulla ei ole ainakaan vielä kihlasormusta, että se pitää seka ja sitten mietitään sitä naimisiin menoa. Kun meidän, niin kuin, mihin meidät on kasvatettu, niin meidät on kasvatettu siihen, että kun ruvetaan seurustelemaan, mennään kihloihin, sitten mennään naimisiin, sitten vasta lapset. Että niin kuin lestadiolaisuuden niin kuin kautta tullut tällainen. Mutta jotenkin meidän kohdalla se ei ole toteutunut ja jotenkin me ollaan ehkä jotenkin jopa sisäisesti taisteltu sitä vastaan. Että me ei haluta mennä sen normin mukaan, mihin me ollaan totuttu. Niin, että tekee niinku silleen, miten itselle hyvältä tuntuu, että silloin, kun se tuntuu itselle oikealta ja on siis semmoinen. Missä päin on tämä kahvila? Ootte parhaita. Kiitos. Siis kahvila sijaitsee täällä Pohjois-Karjalassa, Varkauden, Joensuun, Kuopion ns. Keskellä. Osoite on Luostarintie 48. 78. 78. Heinävesi. Eli Heinäveden kunnassa sijaitsee. Kyllä. Miten menee? No siis tosi hyvin. Vaikka niinku aika stressaavaa, pakko myöntää. Mikä on stressaavaa? Tää kahvilan avaus. Tai kun se avaus lähestyy, niin jotenkin stressaa tosi paljon kaikki. Nyt kun tapahtuu kaikkea muutakin siistiä, me lähdetään ensi viikolla esimerkiksi reissuun Jaakobin kanssa kahdestaan. Kuka arvaa, mihin maahan me ollaan lähdössä? Kommentoi alas. Se on täällä Euroopan sisällä ja me ollaan siellä 4 päivää kahdestaan. Ihan hullua. Sen takia meillä tulee kans vähän kiire, koska 2-päiväinen kahvila avajaisiin, niin me tullaan takas. Minkälainen hintalaatusuhde teillä on kahvilassa? Mä en tiedä, mihin me voitais verrata. No sanotaanko, että jos verrataan niinku tämmöiseen kahvilaan, missä kaikki tehdään puoliksi valmiista tyyli pakkastuotteista, sulatetaan ja paistetaan ja näin, niin meillä on tosi ns. Matala hinta siihen nähden, että me oikeasti tehdään kaikki alusta loppuun itse meidän kahvilassa, kaikki leivonnaiset sun muut, et mitkään ei tuu silleen niinku puolivalmiina ees. Ei sämpylät, ei baakelit, ei mitkään, Rita tekee kaikki ne sämpylät niihin itse. Et joo, se on kyllä totta, että meillä on aika yllättävän halpaa, koska kaikki kumminkin on tehty itse. Et ei ole mistään tullut valmiina, et mitä itse on käynyt joskus jossain paikassa, missä tehdään itse kaikki, niin siellä on ihan superkallista, niin meidän hinnat on kumminkin aika edulliset. Et voin sanoa, että kyllä se vaatii työtäkin saada jokainen leivonnainen siihen tiskiin, että kyllä sit pitää sit niinku maksaakin. Paljon on mennyt rahaa kahvilan valmistamiseen? Tosi hyvä kysymys itse asiassa, joka muakin aina kiinnostaa tämmöisissä projekteissa, että paljon ihmisillä menee rahaa. Mut tykkää ja kommentoi tästä videosta ja videoon kommentoi, jos sä haluut tän kesän jälkeen sit semmosen analyysivideon, että kuinka paljon meidän menoja oli suurin piirtein ja jotain suuntaa antavaa niistä tuloista taas. Mutta siis tähän mennessä meillä on mennyt kahvilaan rahaa. No tukkuun meni, en muista tarkkaa summaa nyt, mutta vajaa 2 000 meni tukkuun. Ja me käytiin tukustosta nyt vaan kaikki kuivat aineet plus limpparit. Jäätelöt ja tuoreet on vielä ostamatta. Suppilautoihin. Sähkövyöriin. Mutta niihin ei ole, suppilaudet maksaa 500 € yhteensä. Sähköpyörät on sitten semmoisella sopimuksella, että me maksetaan niitä joka kuukausi leasingillä. Mä en saa kertoa niistä sen enempää. No mä käytiin kaikkeen printtejä, ne maksoi 100 €. Sitten
semmoisia jotain niinku pikkuostoksia on sit tosi paljon, joista tulee sit varmaan yhteensä joku 500 € vielä siihen päälle, että kaikkea niinku yksittäisiä, mitä on tilailtu täältä, sieltä ja niin poispäin. Mut vielä ei oo mitään superkuluja ollut, mutta varmasti ne alkaa heti kun kahvila aukeaa, sähkökulut, työntekijäkulut, vuokrakulut paikasta, no totta kai kaikki tuoreet, mitä koko ajan menee, pesu, näiden lakanoiden pesukulut, kun me käydään pesulas pesemässä, kaikki maksaa. Niin kyllä siinä on niin kuin paljon siis semmoisia juoksevia kuluja, ja vielä niitä ei näe vasta sitten kun kahvila aukeaa, niin sitten se vasta niin kuin älyää, että hetkinen, tässä on paljon kaikkea, mikä pyöritään taustalla, kirjanpitäjät, lastenhoitajat, kaikki. Erittäin kampaamo käynnit. No sekin kuuluu ehostukseen. Missä lapset ovat, jos he eivät ole kahvilas kesällä? Meillä on oma lastenhoitaja lapsille ihan palkkalistoilla. Tosi hyvä tuuri kävi nimittäin sen suhteen. Me jo pitkään pelättiin sitä, että me ei tulla saamaan lastenhoitajaa. Sitten luojen kiitos, me löydettiin ihan täydellinen lastenhoitaja, joten... Meillä oli semmoinen, että me ei haluta somen kautta, että niin. Me tietenkin pelotti ajatus, että me otetaan jostain somen kautta lastenhoitaja, niin sitten me toivottiin vaan onnea, että toivottavasti joku puolituttu tai tuttu on semmoinen, joka pystyisi tulemaan, ja sitten meidän kaverin kautta me saatiin, jonka sä oot tuntenut kanssa pitkään, niin hyvä lastenhoitaja. Haluaisitteko asua ihan uudessa omakotitalossa? Siis joo, totta kai haluais, mutta mä en tiedä, onko se niinku ajankohtaista, että kun mä haluun uuden oman kotitalon, niin mä haluun itse rakennuttaa sen, että sit tulee just semmonen, mitä mä haluan. Siis ois joo, miksi en haluaisi asua uudessa oman kotitalossa, että siis joo, mutta mulla ei tällä hetkellä esimerkiksi mitään tarvetta. Mä viihdyn hyvin, tääkin on varmaan 70-luvun talo, missä mä oon tällä hetkellä vuokralla. Mä oon kesäajan siis vuokralla toistalossa, meidän oma koti on tuolla tyhjillään, odottelee meitä syksyyn asti siellä. Niin mä viihdyn tosi hyvin, ei ole mitään ongelmia, kaikki pelaa. Tälläkin hetkellä on tosi kallista rakennuttaa, tai just noi asuntomarkkinat muutenkin on tosi niinku epävakaat tällä hetkellä, niin mä en näe mitään syytä, miksi me otettais tai ostettais tällä hetkellä asunto. Uusi asunto siis. Niin, että miksi me... En tiedä, mun mielestä tämä on kaikista järkevin ratkaisu tällä hetkellä meidän elämään. Mistä unelmoitte? Mä itse unelmoin tällä hetkellä sellaisesta, että mulla olisi ehkä omaa oikeasti kahvila, kivijalkakahvila ympäri vuorokautisen. Sitten mulla on itse suunniteltukin sellaista isommalla skaalalla, niin kuin ihan kaupunkiin ja semmonen, mistä meillä on semmonen idea siis siihen, mitä ei löydy vielä Suomen markkinoilta, ja semmonen idea, missä mä itse haluaisin käydä, ja että, siis se on niin siistiä, mutta me ei olla vielä niin kuin päästy siitä suunnitelmasta sen me ollaan ajatustasolla suunniteltu, mutta ei mitään muuta olla niin kuin budjettia tai mitään muuta siis, et se on niin kuin tällä kertaa semmonen unelma, se siihen kohti olla varmasti tulevaisuudessa menossa. Mikä on yllättynyt kahvilan järjestelyssä eniten? Ehkä itsellä ainakin se, että se suunnitteluvaihe vie super paljon aikaa. Ja sitten kun sä niin kun oikeasti konkreettisesti lähdet viemään niitä eteenpäin, niin se vaatii tosi paljon työtunteja, niin kuin se, että sä soitat paikkaa ja saatat yhteyttä ja neuvottelet ja sitten saat tavarat, laitat tavarat ja niinku se on tosi iso prosessi on niinku pienessäkin asiassa, että sä saat niinku jonkun jutun toimimaan. Mut sitten paljon vie siis aikaa tämmöset pienet yksityiskohdat kanssa, tai se on yllättänyt ehkä. Missä kohdassa on taulu meidän kahville 1,5 tuntia siihen? Menettekö kesällä suviseuroihin? Siis mä haluaisin käydä edes silleen niinku päiväseltään siellä. Jos joku ei tiedä mitkä on suviseurat, niin se on... Mikä se on? Stadionlaisten kesäseurat. Mihin tulee kaikki? Eikö niin, semmonen... 80 000 ihmistä tulee sinne. Vastaus on, että ei näillä näkymin olla menossa. Niin. Mut ehkä joskus tulevaisuudessa olisi kyllä kiva käydä. Milloin viimeksi kävit? Silloin sunkaan. Neljä vuotta sitten. Varmaan 4 vuotta sitten. 4 tai 5 vuotta sitten, kun mä olin silloin sunkaan, kun mä kävin. Niin oltiin. Ei siitä enempää. Onko siellä karavanialueella vesipistettä tai sähkö ja onko telttapaikkoja? Kyllä, kyllä, kyllä.
Oliko helppo päätös avata kahvila kesäksi? Ei. Ei. Me mietittiin tosi pitkään sitä. Ja milloinkahan me edes päätettiin, se oliko sit niinku pari kuukautta, tammihelmi, maaliskuussa. Maaliskuun lopussa päätettiin. Se oli tosi haastava päätös, kun me ajateltiin tosi paljon lapsia itseämme. Mietittiin, nautitaanko vaan nyt ja ollaan lapsen kanssa ja vietään niiden kanssa ainoastaan niinku 100% niiden kanssa aikaa ja ollaan niiden kanssa koko kesä. Mut sit jotenkin molemmat ikävöi sitä aikaa, kun oltiin kahvilassa sitä niinku tunnetta, kun oli koko ajan menoa ja koko ajan niinku pääs näkee uusia ihmisiä ja sitä kaikkea, mitä siinä kahvilla ympärillä oli. Kesän jälkeen tulee aina silleen, että ei enää ikinä, mut sit kun vuosi kuluu, niin sit kerkee tulla jo ikävä siihen ja sit on taas silleen, jes, 2 kuukautta jaksaa painaa hyvin ja ihan innoissaan. Ja myös tänä kesänä varmasti vaikuttaa meihin henkisesti, henkisen jaksamisen se, että me ei asuta Rontto meidän kahvilan yläkerrassa, vaan me asutaan muualla. Ja se oli viime vuonna todella raastavaa meille henkisesti, kun me asuttiin siellä, kun periaatteessa päässyt sitä kahvilaa ikinä karkuun minnekään muualle kuin vaikka lähtee meidän vanhemmille yöksi tai hotelliin. Et se oli niinku tosi niinku haastavaa meille sen takia. Niin oli. Tosi paljon kysyttiin, että onko meille tulossa lasta, onko Rita raskaana. Mä en tiedä miksi, haluttaisiko me, ollaanko me suunniteltu kolmatta. Tosi paljon tuli, siis niinku silleen, että oli vaan silleen, että mitä? Ei nyt tule aina, kun me laitetaan kysymysboksiin. Mun mielestä vähän outoa, mutta ihan ok meille. Meille ei haittaa, jos kysytään. Ei haittaakaan. Siis me ollaan puhuttu tästä paljon. Mistä? Että kyllä me haluttais kolmas lapsi, mutta se, että sen ajankohta ei ole nyt. Ei sitä tiedä. Siis sitä ei vaan tiedä. Siis tiedätkö silleen, että niinku, oli meille Iisikinkin jälkeen silleen, että joo, et ei ehkä nyt, pidetään näin. Sitten sit oli vaan silleen, no kyllä me halutaan, ne lapset on niin hyviä tyyppejä. Niinku, sitten me saatiin Bruno sen jälkeen. Mutta nähdään taas seuraavassa videossa, se on hei, moi moi! Hei.